Ihokana lihällä kun luometaan mulla vasta. Sit sä uskoit siitä todeksi, asiat tuntui joudon vahvasti. Toteat mielessäsi et se olikin vain paha uni. Jatkat päivää normaalisti, mitä sitten eteen tuli et pääse yli asiasta. Se pyörii mielessäsi, vieressäsi tulee viemään vielä mielen mennessäänkin. Oudot asiat jatkuvat vaan viikkotolkulle eteenpäin. Se vaikuttaa sun elämän etkä normaalisti hetkekään et halua puhua, koska pelkät saavas hullun leiman. Oot sä so vienyt ja sun mieles etkä voi saada siitä takas koskaan. Pitänyt niissä vaan, saattaa joskus hei toteutua. Meidän kaikkien oma ihmemaa, siellä voit kohdata kaikenlaista. Ne asiat mitä on unissa vaan, saattaa joskus hei toteutua. Meidän kaikkien oma ihmemaa, siellä voit kohdata kaikenlaista. Unessani näen oudot hahmot pimeässä, rypemässä syvyydessä, synkimmässä synkyydessä. Eikä mikään auta, niitä on joka puolen lisää. Ainut pakokeino on silmät koko ajan auki. Pitää pahinta on vese, jos et saa aamulla edes muista mitä. Loput meno menee sieltä, et kestä enää lisää. Vaikka et kestä tulevaa, et voi mennyttäkään unohtaa. Voit välttää niitä hetken, mutta kaikki loput nukahtaa. Ne asiat mitä on unissa vaan, saattaa joskus hei toteutua. Meidän kaikkien oma ihmemaa, siellä voit kohdata kaikenlaista. Ne asiat mitä on unissa vaan, saattaa joskus hei toteutua. Meidän kaikkien oma ihmemaa, siellä voit kohdata kaikenlaista. Pyörit sängyssä raivoissasi, vaivoissasi koko ajan. Kiusaavat ja katsovat liikkeitä lopun odottajan. Ei auta Dr. Pillit eikä käynnit kimminkisen. Kyseessä on kansantauti, joka leviää hei miten. Ei kukaan tiedä vastausta kysymykseen tuohon. Hoitoa ei ole, se on meidän kannalta huono. Miten tässä käykään, ei kukaan oikein tiedä. Me ollaan vaan sen tiellä, taitaa meidät kaikki viedään.